Korpiforestas, tervehdys. Pitkästä aikaa näin videon välityksellä. Kiva olla täällä teidän kanssa. Mä oon täällä tutussa ja turvallisessa etätoimistossa, kotisohvalla. Tää on mun tämmönen, tää ei ole toimistosohva, vaan tää on nimenomaan tää niinku taukosohva, missä aina välillä tulee otettua päikkäreitä ja muita taukoja. Mut tänään mä oon tässä näin niinku tekemässä tämmöistä unboxing-videota, sekin tosi pitkästä aikaa. Eli te, ketkä olette seurannut meidän matkaa jonkun aikaa, niin tiedättekin, että meiltähän niin kuin palveluun kuuluu ja tuotteeseen kuuluu tämmöiset erilaiset niin kuin mittaamiset nimenomaan siitä meidän niin kuin kuormituksesta ja palautumisesta niin kuin, sekä niin kuin nämä fysiologiset mittarit että sitten niin kuin psykologisia mittareita. Jos muistatte, me ollaan tehty tämmöistä niin kuin, tiivistä yhteistyötä semmoisen turkulaisen startupin kanssa kuin InMeHealth, joka on erikoistunut näihin kortisolimittauksiin. Ja me ollaan jumpattu tässä näin heidän kanssaan tätä aina silloin tällöin, ja nyt kokeillaan tämmöistä niin kuin palvelua, että heidän kauttaan meidän asiakkaat saa nämä niin kuin kortisolimittaukset, ja nämä tulee heille kotiin, ja sitten niin kuin jumpataan ne myös, ne lähetetään takaisin sinne InMeille, ja sieltä me saadaan sitten sitä dataa siitä meidän niin kuin valmennuksen ajasta, jossa meidän niin kuin asiakkaat on ollut, että miten se niin kuin, meidän palvelu on vaikuttanut niin kuin kortisolien näkökulmasta tähän palautumiseen. Mutta eli, unboxaukseen. Ja se tarvii muistaa, että tämä on ensimmäinen versio. Etvi sanoi, että sieltä on jo tulos niin kuin kehittyneempi versio meidän muille työntekijöille. Et me testataan tästä tätä prosessia, jotta me pystytään niin kuin tietyt lastentaudit ja tuommoiset noin niin kuin leikkaamaan irti, jotta se asiakaskokemus on mahdollisimman hyvä sitten niin kuin, oikeille asiakkaille. Mutta lähdetään. Eli Etvi on lähettänyt mulle paketin. Let's see, mitä siellä on. Okei. Eli siinä on Sampo pohjilla. Ja se on Turusta lähetetty. Paketti on tämmönen pehmusteinen. Ja mitenkään tää nyt saadaan parhaiten. Eihän mä tätä ole miettinyt tässä näin, mutta okei. Se avautuu, liimataan. Varmaan postin peruspaketti. Noin, tää menee yhdelläkään vähän huonosti. Mä olisin, no ehkä tää niinku vähän miettii tarkemmin. Ja mitäs täältä löytyykään? Joudunko mä todellakin katon? Okei. Täältä, mä pidänkö tästä jalalla näin. Okei. Eli, katotaas. Täällä meillä on näitä pureskeltavia sylkituppoja. Eli sen voisin sanoa, että tässä on tarkoituksena mitata, jotta me saadaan niin kuin se keskiarvo tästä kortisolista, niin on tarkoitus mitata alkuun 3 päivää putkeen ja sitten tämän valmennuksen niin kuin loppupuolella 3 päivää putkeen. Okei. No niin, siellä on noin tupot. Sitten täällä löytyy tämmöinen paketti. Eli tällä paketilla me lähdetään takaisin päin. Nämä asiat. Katsotaan, onko täällä. Okei, hei. Täällä on ohje. Mäpä luen tän teille. Tai mietin, kannattaako mun lukea tästä näin. No, tehdään tästä tämmöinen pidempi video, mä luen tästä näin. Hyvä yhteistyökumppani, olette juuri vastaanottaneet Sylen kortisolimittaukseen tarvittavat näytteen keräystarvikkeet. Seuraamalla ohjeita pystymme toimittamaan teille kerätyistä näytteistä tietoa stressiin liittyvistä Sylen kortisolipitoisuudesta. Okei, hienoa. Tämä on muuten tehty tämmöiseen säänkestävään muoviin. Tämä on varmaan laminoitu. Kerää sylkinäyte illalla ennen nukkumaanmenoa 3 peräkkäisenä iltana koejakson aikana ja 3 peräkkäisenä iltana koejakson lopussa. Joo. Ennen näytteenottoa tulisi olla syömättä vähintään
30 minuuttia ja huuhdella suu puhtaalla vedellä. Okei. Okay. 1. Ota näytteenkeräys tuppopakkauksesta ja pureskele tuppua kevyesti noin minuutin tai kunnes tuppo tuntuu kokonaan kostuneelta. Laita tuppo yhteen pakkauksessa olevan keräysputkeen ja 3 kirjaa muistiin näytteenottoputken numeroja näytteenotto ajankohta skannaamalla ohennen QR-koodin älypuhelimella. Kun kaikki näytteet on kerätty, jätä näytteet oheisessa palautuskuorassa postilaatikkoon. Huomio, tuotet ei ole tarkoitettu mihinkään sairaanhoitamiseen liittyvään päätöksentekoon. Joo. Okei. Hyvä. Heti tuli mieleen tässä näin, että missä mä tämän säilytän tämän ajan. Se olisi ehkä hyvä tässä myös puhua. No anyway. Mutta eli täällä on tällainen näytteenotto tupot. Ja täällä on todennäköisesti sitten meille lisää. Kato, wow! Inmitarra, cool! Täällä on tämä näytteenotto putkilo, mikä se tuossa luki. Ja niitä löytyy 2, 4, 6. Yhdistyy. Eli joo, tää on makee. Tää on edistynyt siitä, mitä tää viimeksi oli. Tässä oli viimeksi kaikki mitä on näitä ruiskuja ja tämmösiä näin. Eli asteen verran nopeampi ja yksinkertaisempi homma. Hyvä inmi. Eli tämmöstä tänään täällä Korpiforestin kotitoimistolla. Mä laitan vielä videon tulomaan siitä erikseen, että kun mä otan tämän näytteenoton, tai näytteen, että mitä siinä tapahtuu ja miten se hoituu. Mutta siihen asti kiitoksia, kun olette mukana. Korpiforest kiittää sinua, Inmiitä ja minua. Heips.